Ministerit on vaihtanut paikkaa ja tätä nykyään lakia säädetään Helsingin ytimestä Fennia-korttelin yläkerroksista. Ai että. Täytyy sanoa, että meikä ministeri, kun noista Fennia-korttelin upeasta kukkaovista käveli sisään, niin siis vähän tuli jopa puskista, että täällä on ihan kaikkea. Kyllä. Sieltä löytyy vaateliikkeitä, jopa leffateatteri, kinopalatsi ja ruoka-ravintola maailmassa. Todella herkullisia ravintoloita. Kyllä, mä luulen, että ne tulee näille maistereille tutuksi. Hei, jos oot käymässä Helsingissä, niin ehdottomasti kannattaa käydä tsekkaamassa Fennia-kortteli läpi. Ja itse asiassa nyt kun tässä asialla ollaan, niin tästä lähtien on laitonta olla käymättä. Jei, jei, jei. Jei, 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 jei. Perustuslaki uusiksi. Kyllä, perustuslaki uusiksi. Joo. Kyllä. Jakso 12 kautta. Mikähän jakso se on sitten yleisesti? Onko tämä toinen kausi vai mikä kausi tämä on, kun mä hämillään? Tämä nyt on niin kuin syksy lähti käyntiin. Okei, tavallaan niin kuin ekojen lomien jälkeen toka kausi, mutta miten se menee? Miten podcastit, mua hämmentää, että onko podcast, miksi niillä on kausia, mistä ne alkaa? Eikä niillä edes ole. No tosi monella on. Nyt jatkuu kausi. Isket-podcastillakin tavallaan on, mutta tavallaan ei. Niin, musta tuntuu, että peruskatsoja ei kiinnosta kyllä niin ollenkaan, niin. Että onko se mikä kausi. No se on just näin. Mutta joku olisikohan tämä 30. jakso kohta. Aika jees. Kova grindi. Mikä fiilis? Me ollaan nyt tehty tätä 8 kuukautta ehkä. Niin, silloin joulun aikaan, kun me aloiteltiin suurin piirtein. Kyllä. No mulla on suoraan sanottuna siis aika hyvä fiilis, tai siis tosi hyvä fiilis. Tää on hauskaa, musta on kiva tulla tänne ministerin penkkiin tekemään tärkeää työtä. Kyllä. Ja voin sanoa ihan rehellisesti, että ei se nyt silleen kovin työltä tunnu, että on mukavaa vähän kuunnella ääniviestejä ja kansalaisten huolia. Ehkä tämä politiikka olikin mun niinku calling loppujen lopuksi, eikä noin sketsihuumori. Totta. Se on vähän niin kuin jotkut aloittaa monta uraa, niin kuin joku Arnold Schwarzenegger esim. Oli ensin bodybuilder, sitten movie star ja sitten lähti politiikkaan, niin mä olin ensin taikamies ja nyt mä oon tekemässä tällaista poliittista uraa tässä ja en tiedä mitähän seuraavaksi. Jätit kyllä aika monta tärkeää välistä tuolta. Fabio. Niin, totta. Mä niputin ne siihen samaan Aivan. Mutta joo, siis on ollut kivaa. Toivottavasti myös kuulijoilla on hauskaa ja sillä lailla. Kyllä niin pakkopositiivista paskaa nyt, että oi herran jumala. Niin varmaan on, joo totta. Jotenkin niin päälle liimattua. Ehkä mutta aurinko, mikä tuolta paistaa, saa minut hymyilemään. Teletapissa oli aika kriipisen aurinko, se vauva. Niin kuin what the fuck, miksi siellä on vauva ja miksi se katsoo niitä teletappeja? Jep, ja miksi sen koko ajan niin kuin hirnuu, niin kuin se olisi jossain sienissä. Niin totta, sehän oli joka kerta sama nauru. Se on varmaan aika flippaava niistä teletapeista, niin kuin se on jossain semmoisessa päivän ja murmilena hommasta. Aina tuo. Tai sitten se on niille just jees, koska ne muutenkin halusi katsoa niistä aina yhden teletapin mahalaukusta sitä jotakin jaksoa. Ja sitten ne halusi nähdä se vielä uudestaan, niin ne oli varmaan ihan fiiliksissä, että se vauvakin vaan teki aina sitä samaa. Totta, siis on aika outo sarja. Aika moni noista lastensarjasta on kyllä varmaan tehty siis alun perin jossain siis aineissa. Jossain sienissä. Ja se nuunuukin on kyllä pakko olla jossain sienissä tai sitten haluttu niin kuin shokeerata, mutta siis se on niin kuin semmoinen koppakuoriainen, mikä tulee sillä letkulla niin kuin imuttaa niitä muita teletappeja. Se vaan niin kuin imeskelee niitä. No, niin tuossa muotoilu saa mut ajattelemaan niin kuin sen, ei se ehkä ihan noin, no ensinnäkin se oli imuri eikä koppakuoriainen. Totta, ja niin oli. Toiseksi, toki se tuli imuttelemaan niitä, mutta mikä se oli pointti? Tappivanukastahan ne siis teki, sitä tuli jostakin rööristä, mutta... Ja tappileipää. Ja tappileipää. Mutta miksi sitä pettuleipää ja vanukasta, niin miksi se tuli siivoa? Oliko ne aina niin sotkuisia vai mikä siinä oli se juttu? Kai ne oli niin nästi, että niin piti tulla. Kyllä siinä oli jotakin seksuaalista siinä ohjelmassa ihan niin selkeästi. Ehkä, mutta joo, ei se kyllä kaikista. Tappileipä, mihin patpulakiin sekin on joku. Sillä käsikirjoittajalla ihan vitun varmasti. No joo, onko elämässä tapahtunut jotain? No, en mä tiedä. Mä tuossa katsoin edellisen jakson matskuja tuossa yhdessä vaiheessa ja siis tää mun tukka on lähtenyt siis niin lapasesta. Mä katsoin, että siis aivan niin kuin kohtuuton. Joo, mäkin kyllä katsoin vähän, kun me ei lomilla nähty, niin tulin tänne niin katsoin, että aikamoinen fleda.
Ja tässä nyt on siis... Toihan on sillä jo aika niinku hieno periaatteessa, kun se alkaa mennä niinku jo niin pitkälle, että kasvataan vaan vielä lisää, niin sitten se on kohta ihan semmoinen kunnon. Niin. No siis tavallaan tätä voi melkein sanoa jo sellaiseksi, että toi pitää niinku pitkää tukkaa. Tää on niinku melkein sillä tasolla. Pitäisi käydä parturissa, koska tää on vaan niinku vähän outo, että on, jotenkin mulla on niinku vähän niinku ylipitkä takatukka. Että tää täältä eestä ei ole vielä tarpeeksi pitkä ja näin, niin pitäisi varmaan jotenkin tasoittaa. Mutta siis mähän haluaisin leikata nämä pois, mutta totuus on se, että mä en voi, koska Henki Vex-sarja mahdollisesti ehkä jatkuu, ja jos jatkuu, niin sitten olisi hyvä, että mulla on se pitkä tukka, koska se on paljon parempi kuin peruukki. Niin kuin Ristolla näin, tää on varmaan jonkunlainen hurja spoileri, mutta Risto on vähän kasvattanut tukkaa tohon. Sekin on tommonen sun oma tavallaan päätös, että ei kukaan tavallaan niinku pakota sua kasvattaa Ristolle sitä pitkää tukkaa. Se on totta, mutta vitsi kun se on niin jotenkin kivempi mennä siihen hahmoon, kun mulla on semmoinen kunnon semmoinen oikein kunnon niin, kyllä sille Ristolle toisaalta sopii semmoinen kunnon ponnari. By the way, nyt kun Henkiveksit puhe, niin varmaan tää on ihan sallittua kertoa, että meillä tulee semmoinen spessu-jakso. No luulis. Hakekaa taas meidät vankilaan, jos ei saa helvetti omasta sarjasta sanoa, mutta siis syksyllä on tulossa semmoinen spesiaalijakso. Ei tule uutta kautta, se saattaa hämmentää joitain, kun tulee ensimmäistä. Joo, se hämmentää vähän itseäkin, että miksei suoraan kakkoskauteen, mutta nyt tulee tämmöinen spessujakso ja en mä tiedä, toivottavasti siitä tulee hyvä, se on nyt sitä tehdään tällä hetkellä ja niin tälleen hyvä olla promoomassa jo vähän niin kuin etupeltoon. Just näin. Ei tule sitten ihan totaalinen floppi, niin saadaan ehkä se kakkoskausikin hyvällä tuurilla sitten. Joku loka-marraskuu, jossain siellä se on, en mä tiedä. Kyllä, varmaan siinä Halloweenin alla sitten. Hiustyyleistä vielä sen verran, että anna palaa. Mikä on sun lemppari, mikä mulla on ikinä ollut? Kyllä se varmaan menee sinne siihen aikakauteen, kun mullakin oli se just se, niin sulla oli vähän se Supernatural-lisämiin semmoinen tukka kans, missä oli vähän se omituinen ultrakihara siinä niin kuin etupuolella, mitä sä sitten koitit suoristusraudallakin suoristaa, mutta silti se sun kirous vaan tuli sieltä. Kyllä. Sulla ei nyt ole ollut sitä kiharaa. Se on totta, se oli joku sen ajan kirous. Mutta mä joudun ottaa nyt takapakki, että kyllä silti ehkä sun paras hiustyyli oli se, kun mentiin kuvaamaan sitä ensimmäistä TV5-sarjaa, sulla oli se hyppyritukka, niin kyllä se oli ehkä paras. Se on kyllä kiva. Se on kyllä tosi kiva ja ehkä just se on se, mitä mä nyt haluaisin tämän pitkähiuserän jälkeen, että mä vetäisin vaan vähän liian lyhyeksi, sitten koitan korjata sen tilanteen laittamalla semmoista vähän limasta, niin geeliä, ei edes semmoista vahvaa, semmoista vähän. Entäs sun pitäisi sanoa mun lempihiustyyli? Vitsi, mikähän se olisi? Siis se emo-erä oli kyllä niin hyvä. Sitten sulla oli se, että sulla oli tosi pitkään niin kuin pikimustat hiukset. Ja se oli ehkä se juttu. Se oli ehkä se juttu kuitenkin, joo. Ja ehkä mun lemppari oli se, että se oli se emo-erä, mutta niin kuin vielä silleen vähän pidemmät. Se kuvataito... Aika lähellä sun hiustyyliä. Yllättävän lähellä, sä laittaisit nyt se silleen niin kuin näin, niin saisit vähän niin kuin hei, minä 15 vuotta. Ei välttämättä toimi näillä hiuksilla, mutta katsotaan. Joo, ei liian pitkät on kyllä. Niin no, nämä on kato tällaiset, joo. Mutta siis niputtaisin mun lempihiustyylin siihen hetkeen, mistä säkin puhuit. Siihen löytyy kuva, se näkyy nyt. Se ehkä meidän ensimmäinen ikinä The Justimus Films promokuva, josta meidän äiti teetti paidankin joskus. Ja mutta Henkiveksit tuli mieleen kauhu, ja pakko siis sanoa, mä oon lukenut tätä alkuperäistä Manaaja-kirjaa. Wow, pakko olla kuumottava. Joo, siis mä aloin lukea sitä, ja se alkoi niin pelottavasti, että siis kun mä luen totta kai niin kuin yöllä aina, ennen kuin mä alan nukkuu ja mä asun yksin, niin oli todella kuumottavaa sammuttaa valot ja ruveta nukkuu, niin nyt mä oon vähän niin kuin koittanut tehdä silleen, että mä luen sitä niin kuin päivällä. Vaikea löytää aikaa sille, mutta siinä on kiinnostavaa siinä kirjassa se, että voi olla, että tämä ei kiinnosta ketään, mutta sä oot kattonut Manaaja-leffan. Joo, en oo. En oo. Okei, no ei sitten mitään. Unoha koko asia. Joo, eli tämä keskustelu loppuu tähän. Joo, tämä oli tosi no hyvä. Niin. Manaajasta on tulossa ilmeisesti remake, sitä tehdään vissiin nyt. Tavallaan siistiä. Tavallaan mä oon vähän kyllästynyt tähän remake-aikakauteen. Mulla on vähän semmoinen fiilis, että voitaisiko keksiä uusia asioita. Niin, sama on kyllä aika samaa. No raidataan aika paljon näillä remakeilla nyt. Se on kyllä ihan totta. Joo, mutta joo, ei kai siinä sen kummempaa tässä elämässä mene, mutta kuin että tukka kasvaa ja sillä viisi. Hyvä. Mennäänkö sitä sitten? No, mennään vaan.
mulla on yksi asia, mikä pitäisi oikeasti olla tosi laitonta, ja se varmaan onkin laitonta jollain tavalla, mutta siitä ei ikinä rangaista. Niin kuvitelkaa, että teillä on ensi viikolla teidän tosi odotettu lomamatka, ja nyt on enää 1 työviikko jäljellä siihen. Te olette vetänyt hirveästi sinkkiä, vitamiinia ja pessy käsiä, että te vaan tulisi kipeiksi. Ja sitten sulla on vielä pari palsua, ja sitten siihen yhdestä palsuun tulee sun työkaveri vähän myöhässä ja sanoo teille, että anteeksi kun kesti. Että mun lapset on vähän kipeinä nyt, ja piti hankkia niille joku hoitaja sinne. Että toinen oksensa tunti sitten, ja molemmilla on vähän kuumetta. Ja sitten pidetäänkö palaveri jatkuu se lause? No ei jatku. Mä oon siinä kohtaa jo henkisesti poistunut siitä huoneesta, ja sanon, että en halua tulla kipeäksi, niin vastaus on yleensä, että ei tää varmaan mitään ole, että varmaan vaan huonoa ruokaa tai huonosti nukuttu viime yönä. Ja sitten pahin on vielä, että mä oon vaan vähän tämmönen työnarkomaani. No et ole. Sä et ole työnarkomaani, vaan sä oot erittäin vastuuton ihminen, joka ei ajattele muita. Ja jos teidän kotona oksennetaan ja on yhtään mitään kuumetta, ja susta itsestä etenkään tuntuu, että sä oot yhtään kipeä, niin älä tule toimistolle testaamaan, onko se tarttuvaa. Kiitos. Ja mulla on vielä sopiva rangaistus se, että seuraavalla kerralla, kun tämä henkilö itse on lähdössä lomalle, niin hänen piikitetään influenssaa ja saa sitten viettää sen koko ajan siellä hotellihuoneessa kuumeessa itsekin. Nice. Mun mielestä aika hyvä nosto mun mielestä siinä mielessä, että siis tätä on tapahtunut kuitenkin, että se ei voi olla superharvinaista, koska mäkin olen kohdannut tämän jutun. Varmaan kerran parikin, ehkä enemmänkin, en osaa sanoa. Mutta joku juttu siinä on, että kuitenkin lapsi siis kirjaimellisesti oksentaa kotona, niin se ei välttämättä ole joillekin vanhemmille esimerkiksi merkki siitä, että nyt ei mennä päiväkotiin. Musta tuntuu, että voi olla, että me ollaan tätä päiväkotikulmaa joskus ehkä jopa käsitelty tässä podcastissa, mutta ehkä tältä kantilta, että jos menee töihin itse, niin kyllä mun mielestä se on. Onko siis ongelma se, että jos lapsi on sairas, niin silloin ei itsekään saisi mennä töihin? Joo, just näin. Okay. Että meillä on just oksennettu, ja siis ehkä tämä just, että ehkä se on vaan se, että se teki eilen vähän liikaa kuperkeikkoja tuossa. Niin. Ja tällä lailla. Niin musta se on vähän semmoista riskipelaamista, ja taas mennään siihen perinteiseen huomioon ottamatta jättämättömyyteen, niin eittämättä vetämättä, niin sit tavallaan pelataan sitten vaan sillä toisen terveydellä. Mutta mä mietin, että onko tämä yhteiskunta kuitenkin sit niin tällainen, että töitä on tehtävä henkinen, että onko se niinku ok olla menemättä töihin vaan siksi, että sun perheessä joku on sairas, mutta sä et. Onko se tavallaan sallittua? Mä en tiedä, kun mä en ole koskaan töissä ollut. Niin, ja laistahan me ei tiedetä mitään. Niin. Mutta minkälaisen lakiuudistuksen tähän nyt sitten tekisi, niin onneksi nykyään pystyy etätöitä tähän aika iisisti, niin ainakin nyt sitten etätöitä pitäisi tehdä, no niin just. Jos työt vaan sen mahdollistaa. No sepä just. Tai sitten jättää vaikka menemään niin kuin tommosiin live-palavereihin, kyllä se on mun mielestä vähän. On se kyllä, siis ehdottomasti se on sunkaan kyllä ihan samalla aaltopituudella tässä, että mä oon jopa sitä mieltä, että se pitäisi olla, no okei, se on varmaan tulisi kalliiksi, jos voisi ottaa saikkoa jostain vähän pahemmasta yskittää ja nenävuotaa jutusta, mutta eikö se ole niin, että se on just se vaihe ennen jotain pientä kuumeilua, kun se on kaikista tarttuvimmillaan. Mä oon ymmärtänyt niin silloin, jos sulla on tällaisia oireita, niin mun mielestä niin kun töistä pitäisi ylipäätään jäädä pois, tai sitten just etätöihin tai mitä ikinä. Niinpä. Niin, on vähän semmoinen juttu. Joo. Onkohan siinä sitten myös jotakin omaa malttamattomuutta, että ei sillä kotona jaksa olla? Siinä saattaa olla, ja en osaa nyt, tää on hirveätä buusia heittämistä, ja varmasti tulen herkkä aihe, mutta myös sellaista, että se voi olla monelle iso kynnys jotenkin sitten jäädä kotiin, että ei viekään niitä lapsia päiväkotiin. En tiedä. Joo. Vai voiko siinä olla myös sellaista, että on jotenkin kasvanut vähän semmoisia ajatuksia, että tavallaan saa sen, kun kokee, että mä saan sitä hyväksyntää muilta näillä suorituksilla ja töitä tekemällä. Niin. Pitää tehdä töitä. No varmaan mä en voi vaan vatuloida täällä himassa. Niin, ja kuinka helppo, toki nyt taas vaikea sanoa, kun kumpikaan meistä ei ollut töissä, pikku istutusta lukuun ottamatta, niin kuinka vaikeaa se on tavallaan samana aamuna ilmoittaa, että hei mä en tuukkaa. Siihen voi liittyä myös silleen, että jos sä oot jossain tiimissä ja sulla on vastuita, niin se tunne, että okei, no mulla on tänään kyllä se hemmetin tärkeä juttu, että jos mä jätän sen tekemättä, se menee kaikkien noitten niskaan, tässä menee deadlineit pilalle, ihmisten mieli menee pilalle, näin. Hyviä pointteja noussut. Tästä tuli mieleen yksi asia. Voi olla, että
mä oon tämän nostanut tässä podcastissa joskus esille, tai sitten en, ja mä vaan oon jotenkin ajatellut tätä niin vahvasti jossain vaiheessa, niin että mulla on sellainen mielikuva, kun mä olisin nostanut, mutta siis anyway, tämä mihin me molemmat syyllistytään koko ajan, on vitun ärsyttävää. Ja siis tää ärsyttää mua itseäkin joka kerta, kun mä teen, ja tosi moni muukin luovan alan tyyppi tähän syyllistyy, että no hei, mä pitää oikeita töitä oo. Niin kuin, ei mulla oltu koskaan töissä. Tai tavallaan mä niin kuin ymmärrän sen huumorin varjolla niin kuin tekemisen, mutta se tavallaan niin kuin lisää, vaikka se onkin huumorilla, niin se lisää ehkä kuitenkin sit sellaista niin kuin oletusta niille ihmisille, ketkä ei tee luovaa duunia, että tämä meidän juttu on vaan tällaista niin kuin merkityksetöntä läpsyttelyä. Niin, vähän semmoista lekottelua, että on vähän naputat vähän vihkoa jotain hauskaa ideoita. Niin. Ja mä oon siis itsekin osa ongelmaa, että tässä niin kuin aina heitän tätä, niin mitä sä oot mieltä tästä? No kyllä mä aina tykkään, kun vähän nostetaan sitten omiakin juttuja sinne tikun nokkaan ja hyvä juttu. Ehkä voitaisiin tässä yhdessä sopia, että ruvetaan molemmat välttämään sitä ja annetaan hyvää esimerkkiä muille. Kyllä, ja mitähän nyt sitten tähän sairashommaan? Kuitenkin sä saatat pilata joltakin. Siis mietipä tilanne. Sä oot suunnitellut 2 vuotta jonkun sun kaveriporukan kanssa, että tästä tulee eeppisin Kreikan matka ikinä. Siellä syödään, siellä juodaan ja siellä uidaan. Niin sä oot ainut, joka jää sitä pois sen takia, että joku tuli palaveriin, lapsi on oksentanut aamulla, no hei. Se vaan löi eilen päänsä patteriin, ei se ole sen kummempaa. Niin sä jäät sen hänen takia pois sieltä, niin kyllä tää on niin perseestä, että sanoisin, että siis ei voi hyväksyä. No, joo, ei mulla ole kyllä vasta-argumentteja silleen ihan hirveästi heittää loppujen lopuksi. Onko tää laitonta? On tää laitonta. Rangaistus, onko? Sillä oli hyvä pointti, eli siis jos sä oot tehnyt näin, niin sitten kun sä oot menossa seuraavalle lomalle, niin suhun siis pistetään, mä en muista mikä se oli, että oliko se joku lethal injection. Joku lintuinfluenssa se oli, tai en tiedä, voisiko se olla joku pidempiaikainen sairaus ehkä, minkä voisi pistää, onko jotain semmoista, mutta anyway, se oli hyvä idea. Joo. Mennään sille. Mulla tuli semmonen mieleen, kun suurimmissa kaupoissa on 9 jälkeen tulee niistä punalaputetusta -60% tai -30%, niin mä oon huomannut tämmöisen ilmiön, että jos mä oon vaikka 8 aikaa kaupoissa, niin siellä on niinku tämmöisiä tyyppejä odottamassa penkeillä. Niillä on kaikki ne punalaputetut tuotteet niiden kärryssä ja ne odottaa siellä se tunnin, että niistä tulee vaikka -60 sitten myöhemmin. Et tehkää välittömästi tuosta laitonta, että pitäisi vasta sen jälkeen, kun niistä punalaputetuista tuotteista tulee alempia tai -60%, niin vasta silloin saisi tulla hakemaan niitä. Et ei saa tulla tuntia ennen kauppaan tai vielä aiemminkin hakemaan niitä kaikkia punalaputettuja tuotteita. Et ehdottomasti ei. Ja voi vaikka rangaistukset sitten niistä kaikista punalaputettuista tuotteista, mitä on käynyt hakemassa ennen 9, niin niistä sit pitää maksaa tuplasti vähintään tuplahinta tai ellei triplakin. No aikamoista. Ei. Mä oon eri mieltä. Samaa mieltä, siis sun kanssa. Ehdottomasti. Nopeat syö hitaat. S-Marketissa eka, S-Marketissa vika. Niin se vaan menee. Ei duuni, ei tuloksia. Jos sä haluat ne -60, niin meet sinne jumalauta vaikka aamulla. Mad respect, jos näet sen vaivan. Todellakin. Mun mielestä toi kyllä niinku kannattaa huslata, jos haluaa. Ja mä en edes tiennyt, että on noin kovia noi alennukset. Pitää varmaan mennä itsekin sinne melkein, mutta siis joo. Jos mietitään nyt silleen, Suomen taloustilanne aika huono, monilla ihmisillä ei ole ihan hirveästi sukavarressa enää ylimääräistä ja kaikilla ei mene niin kuin taloudellisesti niin hyvin, niin mun mielestä se, että tämmöisiä mahdollisuuksia on, niin ehdottomasti ottakaa hyödyt irti ja niin kuin enemmän tätä. Jep, musta tuntuu, että ääniviestilaite ei tavallaan kritisoinut sitä siis, että sitä on, vaan sitä, että ne jotkut kaikista intohimoisimmat tulee viemään ne. Ehkä just se, että tavallaan mä veikkaan, että jos sä tuut sinne tuntia etukäteen, niin
punalaputettujen ostaminen voi tulla silleen tarpeeseen, että mä silleen niin kuin näkisin, että tämä on aika niin kuin hyvä muuvi. Niin. Wise choice. Kyllä. Tämä olisi myös vähän vaikea hallinnoida, että miten haastatellaanko siellä silleen järkkäri siinä ovella, että mitä sä oot tulossa ensinnäkin tekemään tänne. Millä asialla oot? Ja sitten, että millä se todistetaan, jos sä valehtelet, että ei, ihan vaan tuu kattelee, eikä silleen, että mä tuun kärkkyyn niitä punalappuja. Niin tosi vaikea hallinnoida, vai onko se jotenkin niin, että sinne pitää ilmoittautua ja sitten siihen järjestetään tämmöinen niin kuin lähtöviiva ja sitten jollakin, en mä tiedä, 9-millisestä ei lähde ehkä tarpeeksi kova ääni, joku kunnon Magnum 4, niin lähtölaukaus sitten taivaalle. Mä muuten joskus miettinyt, että kun jengi ammuskelee ilmaan, niin eikö ne luodit tipu siltä alas ja voi tappaa jonkun? Toimiiko ne silleen vai? Olisi kyllä paska tapa kuolla. Niin. Että jossakin urheilukentällä oli koulujen väliset urheilukisat ja kun ukko ampui pistoolilla ja sen takia sä kuolit. Niin, niillähän oli siis kovat piipussa. Niin. Joo, kyllä. Kyllä se laukaisu oli yllättävän kova, kun se Papparainen ampui siellä Haapavedellä. Joo, ja siis Haapavedellähän se meninki oli lujempaa. Että juostiin kyllä tosi kovaa, kun se ampui vielä silleen perään nilkoille. Niin, sen lähtölaukaan, kun sen jälkeen kuului vaan. Joo, se oli vähän erilaista aikaa se, mutta tarviiko sitä toisaalta niin kuin, palatakseni aiheeseen, niin tarviiko sitä edes perustella, että miksi siellä on? Eikö sekin ole ihan ok, että on kärkkymässä? Mä en myöskään tiedä, että siinä on tollainen niin kuin ensinnäkin -60, että kuinka rupusta tuotetta ja vanhaa se pitää olla. Onko se niin kuin viikko sitten mennyt vanhaksi, että sen saa niin halvalla? Mä veikkaan, että se on vaan silleen, että niin totta. Vai onko se vaan just -30 viimeinen tunti ennen kuin ne lentää seinään siellä takahuoneessa, niin niille mun ymmärtääkseni tehdään. Okei. Okay. Niin sitten se on silleen, koska se käy järkeen, koska kannattaa olla niin kuin tosi houkuttava tarjous ennen, että ne sitten kanssa menee. Mutta siis niin, mun mielestä se on ihan fiksua silleen myös sen kaupan kannalta, että jos ne on tavallaan menossa tyyliin vielä täysin syömäkelvoiset ruoat menee muuten roskiin, niin samahan ne on niin kuin pistää seinään, niin samahan ne on sitten pistää kunnon ale siihen ja että tavallaan ei tule sitä hävikkiä sitten. Jep. Ja sitä niin en kyllä ole yhtään samaa mieltä itse asiassa tämän ääniviestin laitteen kanssa. Anteeksi nyt. Niin, anteeksi, mä oon kyllä nyt. Mutta okei, mä koitan tässä miettiä, että olisiko joku kulma vielä mihin tarttua, että saisin kiinni jotenkin hänen tästä ärsyyntymisestään, mutta en mä oikein tiedä. Hän ei oikein perusteluja nyt iskenyt. Niin, aina mitä mä mietin, miksi se voisi ärsyttää sen, että hänellä vaikka työaika on silleen, että pääsee just siihen hetkeen, kun ne olisi halpoja, mutta siellä on tavallaan kaikki on kerätty valmiiksi ja otellaan siellä kassojen lähellä, että no nyt näistä muuttuu -60, let's go. Niinpä. Mutta joo, en tekisi tästä itse laitonta. Miten sul? En tekisi laitonta. Kyllä mun mielestä tää on niinku hyvä juttu ja antaisin vaan kunnioitusta niille, jotka siellä on early birdejä. Jep, kellä on sitä staminaa mennä sinne hyvissä ajoin. Just näin. Eli onko tämä, että lakialoitetta ei nyt? Ei viedä eteenpäin. Sori vaan. Vähän menen nyt ääniviesteistä ohi. Tuossa kesäkuun loppupuolella vähän meidän lomia, niin tuli tämmöinen tutkimus, jonka tämmöinen Tekir teki, ja että mikä ärsyttää suomalaisia eniten. Niin mä mietin, että tälleen niin kuin vähän mutkan kautta mehän voitaisiin sitten ehkä vaikuttaa tähän, koska täällä lakia kuitenkin säädetään ja saadaan niin kuin ärsyttäviä asioita myös kitkettyä pois, niin jos... Okei, eli siis joku tämmöinen tutkimus oltiin ihan niin kuin tehty. Kyllä. Kyselytutkimus, oletan. Just näin. Ja tässä on ollut erilaisilta ikäryhmiltä kysytty ja sitten on niin kuin suomalaisten suurimmat ärsytykset tuotu esille. Niin ihan tämmöinen voitaisiin käydä vaikka huviksi nopea läpikäynti ja katsoa, että voidaanko me tehdä asialle mitään. Numero 1 täällä on semmoinen, josta itse asiassa on tullut aika paljon ääniviestejä, on ympäristön turmeleminen. Ja tästä on tullut paljon sellaisia liittyen niin kuin siihen, että no itse asiassa tässä kun ollaan, niin kuunnellaan tuosta äkkiä ohimennen yksi niistä. Tässä olisi meikäläisen lakiehdotus, eli tämän pitäisi todellakin olla laitonta, eli roskaaminen. Miten voi olla mahdollista, että sä et jaksa viedä niitä roskia sinne roskikseen, kun roskiksia on vittu joka paikassa? Sä heität ne sinne mettään, tai kaikista hauskin on se, kun roskia näkee roskiksen vieressä. Eli joku ei ole heittänyt niitä sinne roskiin, vaan siihen vittu viereen. Se olisi vaatinut sulta sen 5 sekuntia, niin olisi ne sinne laittanut. Se ensinnäkin näyttää todella rumalta, ja se on tälle maailmalle todella haitallista. Ja meillä se, niin kuin, miksi?
Lopettakaa se roskaaminen. Kiitos. Eikö säkin ole maininnut, niin kuin, mä muistan sun maininneen, itse asiassa yllättävän junnuna, että ärsyttää roskaaminen. Mä oon kuullut sen sun suusta useasti. Ketäpä se toisaalta ei ärsyttäisi, mutta... No siis minä olin jo semmoinen jeesustelija silloin, muistaakseni ehkä yläaste aikana, että kun hoksasin jossain vaiheessa alikulkutunnelien ympärillä oli jostain syystä ihan älytön määrä kaiken maailman jäätelöä, muovia ja muita, ja en tiedä mikä siinä sitten on minun kutsumukseni, mutta joku oli, että tosi inhottavaa käytöstä. Joo. Varmaan mullakin oli niin kuin tosi inhottavaa käytöstä monissa muissa asioissa, mutta just tässä ei vaan mennyt kaaliin, että miten se voi olla tuntua niin kuin moraalisesti millään tavalla hyväksyttävältä, että sä vaan nakkaat tämän tohon varmasti tiedostaen, että se tulee siihen niin kuin jäämään. Ja ehkä kaikista pahin on sitten se semmoinen argumentti, että no hei, jokuhan näitä työkseen täällä hoitaa. Niin. Mä veikkaan, että se yleisin syy on vaan, että ei vaan välitä. Niin. Että ei vaan välitä. Mä muistan itse joskus junnumpana, niin mä olin just se tyyppi. En laittanut monestikaan roskiin. Saatoin vaan heittää sen paperin siihen maahan ja olla vaan se fuck it. Löydätkö sä sieltä mitään perusteluta? Ehkä onko se nimenomaan tuo, että ihan sama tyyppinen se oli ajattelu? Aika lailla jo toi, että ihan sama. Ei ollut varmaan sit jotenkin tarpeeksi tietoinen siitä, kuinka niinku haitallista se voi luonnolle, tai on, ei voi, vaan siis on luonnolle. Ja tässähän on, tätä on miljoona kertaa sanonut, mutta edelleen vastaava juttu ja kaikkien nuuskapussit pisuairissa ja tälleen, niin en pysty käsittämään, että miten sitä voi elää itsensä kanssa sillä tavalla, että mä vaan teen juttuja, joista on haittaa. Tai sille itsestään selvästi tästä on, niin tää on perseestä. No joo, aika selkeästi näen tämän, että miksi tää on niin iso vituutuksen aihe. En mä tiedä, mitä me voidaan tehdä asialle. Niin, en tiedä. Yksi, mitä voi tehdä asialle, on jokainen omassa elämässä. Nimittäin tuli just mieleen yhden ystävän kanssa oltiin pari kesää sitten syömässä illalla jossain ja sitten käveltiin sieltä pois. Ja tämä mun ystävä näki, että joku ei laittanut roskiin, jotain vaan nakkas maahan. Niin sitten tämä mun ystävä kääntyi ja sanoi, että jotain tyyliin, että tuossa olisi tosiaan roskissa ollut niin kuin 10 metrin päästä, et viittinyt sinne vie. Ja en muista mikä se vastaus oli, varmaan joku saattoi olla vaan jotain naurahdusta mitä ikinä ja näin edelleen. Mutta ehkä tolleen, että uskaltaisi sanoa, vai onko se toisaalta sitten, onkohan se turhaa sellaiselle ihmiselle, joka on jo päättynyt, että aikoo olla semmoinen demoni, niin me oltiin pahisten puolella. Tästä tuli mieleen story. Tämä on true story. Oltiin kuvaamassa Duon ykköskautta. Meillä oli välikaronkka siellä Tokoin rannassa Hakaniemessä. Ja oli jo joku aamuyö siinä ja tämä oli siis kesää ja oltiin siellä puistossa ja joku tyyppi, kuka ei ollut meidän porukkaa, nakkas jonkun just ohi silleen, että siinä olisi ollut roskis vieressä ja se nakkas. Olisikohan se ollut joku käytetty sytkäri tai joku muu. Ja sitten yksi meidän siitä porukasta huusi silleen, että tuossa olisi roskis vieressä. Sitten se kääntyi meihin kohti, käveli mun luo ja veti mua turpaa. Ei se onneksi lujaa lyönyt, mutta mun rillit lensi niinku päästä ja ei tullut mitään jälkeä, mutta se suuttu ja luuli, että se oli vissiin minä, joka huusi. Okei. Mä en tiedä, miksi mun reaktio tuohon oli by the way nauraa lujaa ääneen. Pahoinpideltiin kirjaimellisesti ja aloit nauraa, mutta joo, se oli kyllä aikamoinen. Joo, no siis siinä tapauksessa täytyy vetää nyt takaisin tämä ohje, että älkää sittenkään sanoko. Ehkä paremmin. Jos tämä on se lopputulos, että joku random nisti tulee vetämään turpaa sinua tai random ihmistä siinä porukassa noppaa heittäen, niin ehkä se voi olla huono ratkaisu. Joo, voisi ehkä olla, että ei kannata. Niin siinä keskittyy siihen omaan kierrätystalouteensa mieluummin. Juuri näin. Noin muuten ympäristön turmeleminen, niin en osaa sanoa. Täällä nyt on vaan tämmöinen niin kuin lähellä sydäntä oleva juttu. Mutta ärsyttää tämä asia. Niin sanotaanko, että siis, mä en tiedä onko se laitonta edes. Onko roskaaminen laitonta? Pitäisi varmaan tietää. Kysytäänpä nyt täältä, että onko roskaaminen laitonta? Kyllä. Jätelaki kieltää jättämästä roskia, likaa tai hylättyjä tavaroita luontoon tai yleisille ja yksityisille alueille. Mikäs täällä on rangaistus? Pienessäkin roskaamisesta voi seurata poliisilta rikesakko. Mä luulen, että tää on se ongelma. Että tuollaiset niinku rikesakon pelko ja se on niinku
ei välttämättä riitä. Yhdellä tekstiviestillä laittaneista, jotka tämä Roskamin oli ärsyttänyt, oli se, että siis hänelle syötettäisiin näitä roskia, niin oli se. Okay. Mä luulen, että se saattaa olla tällaista pienestä asiasta kiinni. Ehkä. Niin jos sitten vaihdetaan se vaikka siihen ja katsotaan miten Elinkautinen, sekin on Suomessa ehkä 2 vuotta toisaalta ja siitä puolet ajasta on ehdollista vapautta, niin tavallaan sekin olisi ihan fine. Niin totta. Joo, elinkautinen on kyllä hämäävä termi. Jep. Oletetaan, että sä elät sen 8 vuotta. Riippuu elintavoista tietysti jonkun verran. Se on kyllä totta. Joo. Eli mikäs oli? Kovennetaan rangaistuksia. Kovennetaan vähän rangaistuksia. Joo. Arjen välittömät häiriötekijät. Esim. Puhelinmyyjät ja hintojen nousu. Puhelinmyyjistä mä saan kiinni. Mä siis tilasin Hesarilta jonkun digilehden. Siitä on jo kauan aikaa. Jotain yhtä artikkelia varten. Ja sitten heti peruin sen. Ja sen jälkeen, ja tästä on siis 2 vuotta jo. Joo. Hesarista joku puhelinmyyjä on soittanut mulle ehkä kerran kuussa, niin kuin sen 2 vuoden ajan. Moi, sulla oli tää meidän digilehti. Meillä olisi nyt huikea tarjous sulle. Ja sitten se on aina se sama rumpa. Että mä aina kerron, että joo, mä en kiitos ei tarvi ehkä soittaa mulle enää, koska mä en usko, että mä tuun ostaa tätä. Ja sitten se on silleen, että okei, kiitos tästä. Ja sitten kuukauden päästä mulle soitetaan taas. Ja mä oon tämmöisessä niin kuin Hesari-limpossa, mistä mä en pääse pois sen takia, että mä kerran tilasin sen digijutun. Okei. On olemassa joku nettisivu kuulemma, mihin voi käydä laittamaan samat tiedot ja sitten se pitäisi loppua. Kävin laittaa, ei loppunut. Okay. Ei loppunut. Ei se auta mitään. Kyllä mä luulen, että mutta siihen toisaalta siis, mä luulen, että pitäisi vaan osata vastata oikein. Joskus jossain Osterilla, kun mä olin, multa kysyi, olikohan se tämmöinen joku nettimyyjä, että miten sitten sulla on niinku nettiasiat, niin mä sanoin sille vaan, että niinku todella hyvin. Ja sitten se mun mielestä vähän niinku päättyi siihen. Mutta on aika hyvä. Niin. Tästä lähtien voisi ehkä itsekin sanoa, jos kysytään tolleen. Niin, että onko sulla liittymäasiat kunnossa? Onko kukaan ajatellut, että vastaisi siihen, että joo? Niin. Sitten se on silleen, no niin. Hei hitto, kräkättiinkö me nyt niin. koko homma? Just niin. Joo, mutta en tiedä. Kyllä niin vielä ahdistavampi on mun mielestä niin ne ovelle tulijat. Siitä me ollaan puhuttu ennenkin, mutta pelkkä ovikellon soittaminen tässä. Mä en ole koskaan kokenut tollaista, että ovelle oltaisiin tultu myymään jotakin nettipalveluita. Ehkä se on enemmän niin kuin rivitalojen ongelma. Saattaa olla. Okei. Toi on kyllä aika kuumottava. Niin. Mutta tosta voisi saada jonkun hyvän lyhyt elokuva. Kuulostaa premissiltä jollekin kauhuleffalle. Kyllä. Meillä käy semmoinen symppis joku kalafirma aina tasaisin väliajoin myymässä pakkaskalaa. Ja sitten mä niin kuin joka kerta, sille mä en ole koskaan niin kuin sanonut, että en mä halua, vaan mä oon pitänyt vähän semmoista valheellista toivoa hänelle yllä, että meistä voi tulla vielä jotain. Niin mä vaan nautin siitä huomiosta. Missä mielessä teistä voisi tulla siis jotain? Ihan vaan niin kuin muussakin mielessä kuin vaan... En mä tiedä. Se vaan saa mut tuntemaan mieheksi se. Niin. Pakkaskalan myyjä. Eli pidät vähän niin kuin sille semmoista B-plääniä. Niin. Että tässä voisi ehkä olla jotain. Ehkä jos elämäntilanteet niin kohtaa. Jollain tavalla sitä B-plääniä. Että jos teidän perhe-elämässä jutut vähän niin kuin kusahtaisi ja vaimonkaan menisi poikki, niin sitten olisi ehkä joku tämmöinen toinen vaihtoehtoplääni olemassa vielä. Aina on hyvä laittaa verkkoja vesille ja pitää semmoisia kortteja taskussa. Ässiä hihassa niin sanotusti. Totta. Onkohan toisen syy, minkä takia jotkut varatut silleen? Mä en tiedä, saatko kiinni ilmiöstä, mutta se on mun mielestä vähän ehkä outoakin jopa, mutta jotkut varatut sille flirttailee hirveän sille selkeästi muille ihmisille, niin haluakohan ne pitää niinku verkkoja vesillä? Aika jotenkin inhottava ajatus, että se olisi siinä se niinku taustalla. Intuitio sanoisi, että se perustuu enemmän jotenkin vaan siihen niinku mielihyvään, mitä sitten siitä jotenkin sitä flirttailusta hän yksilö saa tai jotain, että saa kokea jotakin, että nähdyksi tulemista tai muuta. Mutta joka tapauksessa siis ihmettelen sellaista jotenkin, jos on tosi näkyvää ja aktiivista flirttailua. Hyvä pointti. Määritellään se. Miten sä määrittelisit sellaisen, että niinku se selkeästi flirttailee? Siis, joo, kulmakarvojen nostelu. Niin, se on ainakin mun tapa flirttailla. Okei, eli se on niin piirretyistä opittu tuommoinen kulmakarvat menee ylös alas. Joo, vähän tommoinen. Jaska Jokunen. Kyllä. Mikä sekin oli?
joku ihan täysin niin kuin B-luokan. Siis se oli joku ihan haista paskalaisten ohjelma, mutta niin, en mä tiedä. Flirttailu on vaikea. Pakko sanoa, siis pakko sanoa, paska jokunen. Ei ollut kauhean hauska. No kun mä ajattelin, kun haluaisin ehkä jopa leikata ton pois, mutta jos sä tykkäsit tosta vitsistä, niin voi se siihen jättää. Pröystäily. Ihmisiä ärsyttää pröystäily. Pröystäily, itsekkyys, huijaaminen ja tyhmyys. Kaikki ihan täysin eri asioita, mutta... Suomalaiset laajasti, mutta pröystäilystä ärsyntyminen korostuu selvästi eläkeläisillä. Siinä on varmaan joku kulttuuriero myös. Vähän riippuu millä flexaa. Kyllä mun mielestä suomalaiset saisi vähän enemmänkin silleen olla ylpeitä asioistaan. Ja, et ei se semmoinen, mikä se olisi sanonta, nöyristely ei kaunista ketään. Nöyris jäbä. Niin. Ehkä se on tosiaan tämmöinen sukupolvikysymys osittain myös, että ennen ei ehkä pidetty niin numeroa itsestään sitäkään paljon mitä nykyään. Niin voi olla. Vähän riippuu millä pröystäilee myös. Niin. Pröystäily. Mitähän se voisi tarkoittaa? Onko se joku massilla leijuminen? No se on mun mielestä ihan vitu väsynyttä, jos ollaan ihan rehellisiä. Mutta kuinka monista, miten siihen törmää toisaalta tein? No ehkä joo. Kyllähän siihen törmää. Siis sehän on esimerkiksi niin kuin hittimusiikkihan sisältää aika paljon sitä. Että mulla on massia ja yksityiskoneita tyyppistä kamaa. Ja lyriikka on mun mielestä silleen, että mä oon aina ihmetellyt sitä, että A, ketkä tähän samaistuu, ja B, miksi se on niinku semmoista, miksi sitä on kiva kuunnella. Onko se, että itse haaveilee siitä, että ehkä mullakin on joskus tuo tilanne, ja siksi sitä on kiva kuunnella. But what's the point, koska... Niin, ehkä se on jotakin manifestointia sitten, että itsellekin tulee vaan. Ja mä jotenkin ylipäätään tommonen niinku... Nyt tää menee tosi vakavaksi, tää homma, mutta semmoinen niinku yhdysvaltalainen rahan himokulttuuri on musta se jotenkin tosi vieraannuttava ylipäätään, koska mitä vittua, mitä se sun ongelmia vie, että sulla on 4 semmoista niinku, vesiskootteria, jolla mennä no se vie ne rahaongelmat pois. Niin. On se aika hyvä. On se kyllä, se on toki helpottaa, mutta... mutta joo, onhan se siis joo. Mutta silleen yksityiskoneet ja tälleen, niin olisiko se sitten niin siistiä? Vittu olis. No ei ois. Kuvittelen nyt. Ei ois. Yksärillä tosta lähtö vaan jonnekin Italiaan. No joo, ei se kyllä oikeastikaan ois, ollakseni ihan rehellinen, niin joo, ja siis niin, sulla oli monta kulmaa, mihin sä kaipasit vastauksia, mutta siis ensinnäkin se massilla leijuminen biiseissä, niin se on kyllä jo tosi nähtyä. Mutta toisaalta, jos sulla on sitä massia, ja se on sun elämää, niin mun mielestä silloin kerro sun elämästä, niin eihän siinä sitten mitään, mutta musta tuntuu, että se monesti on myös sitä, että veikkaa, että niillä biisintekijöillä itselläkään välttämättä ole sitä rahaa, mutta silti haluaa sanoa niin biiseissä. Niin. Veikkaa, että sitäkin voi olla. No se on itse asiassa vielä koomisempaa. Niin jo. Tonne ei tilille sitten niin kuin just pärjää. Jos sä pröystäilisit jollain, niin millä sä pröystäilisit? Mä sanoisin, että mulla on Dota 2, mulla on Sand Kingillä yli 2000 peliä ja mä oon tosi hyvä pelaamaan sitä heroa. Se on semmoinen Scorpion, jolla on muutama kyky silloin. Tuo aika sairasflex. Joo. No tällä yleensä saan kunnioitusta kyllä tällä. Joo. Mitä itse? Varmaan, että mä osaan tehdä näin. Joo, se opetti tossa skillsi. I know. Sä oot aika hyvin itse oppinut sen. Ei varmasti lähtenyt ihan suorilta. Onko se vaatinut paljon aikaa? Tuntee Ines. No niin. Ei duunia, ei tuloksia, niin kuin täällä podissa monesti sanotaan. Joo. Oliko vielä? Ei joo, me ollaan tässä 50 minuuttia jauhattu enemmän tai vähemmän ja ehkä vähän enemmänkin paskaa, niin olisiko se aika sitten siirtyä? I guess so. Siirtyä sitten ajasta ikuisuuteen. Palataan ensi viikolla ja laittakaa kysymyksiä tulemaan. Just näin. Kiitoksia jaksosta. Kiitos ja hei hei. Palaamme ensi viikolla.